Kaiketi se oli jo vastaava terveydenhoitaja, niin joka hyppäsi pyöräselkää ja lähti kiertämään yrityksiä ja kertomaan, että nyt on perustettu Tampereelle työterveys, joka alkaa tarjoamaan niitä lakisääteisiä palveluita. Ja siitä on lähtenyt Tullikulma liikkeelle silloin joskus. Ja niin minä sitten otin halvimman kulkuneuvon, eli vanhan Crescent-pyöräni käyttöön, johon oli aika huonot jarrutkin kyllä. Ja Tampere oli mulle vieras kaupunki, olin tullut Seinäjoelta, niin minä sitten hommasin Tampereen suuren kartan ja sitten minä vain lähdin kylmästi liikkeelle ja niin sitten alkoi ne firmat pikkuhiljaa tulla mukaan ja aika yksinkertaisesti ne vain ilmoitti haluavansa liittyä kunnalliseen työterveyshuoltoon ja se oli sillä sipuli. Ja meille yleensä työnnettiin kaikki, mitä ei muut ottanut vastaan. Laisetuskurssia pidettiin kansalaisopistossa, kaikki katastrofiharjoitukset ja kaikki. Että me ei ollenkaan räknännyt, että me olemme vain työterveyshuollossa. Me olemme yleisesti teemme tätä kansanterveystyötä. Tullikulma historia on hyvin monivaiheinen ja Tullikulma on lähtenyt juuri täältä hyvin pienestä yksiköstä tarjoten työterveyspalveluita. Molemmat oli Tampereen kaupungin yksiköitä, mutta olivat toimineet erillään erilaisilla toimintatavoilla. Ne yhdistyivät 2005. Sitten tulikulmalaiset kokivat 2006 tämmöisen sanotaan hallinnollisen uudistuksen, eli tästä tuli palvelukeskus. Ja heti vuoden 2007 alusta liikelaitos. Tosi lämpimästi mut on otettu täällä vastaan ja kaikki on halunnut auttaa ja kertonut mielellään tietoja mulle. Ja yhteistyö on lähtenyt heti tosi vilkkaasti liikkeelle. Kaiken kaikkiaan se työpaikan ilmapiiri sisäisesti, niin se oli tosi miellyttävä ja semmoinen, että yhdessä sovittiin kokouksissa asioista. Olen saanut paljon täällä uusia haasteita ja hoitaa erilaisia yrityksiä. Ja täällä on tosi mukavat työkaverit ja kiva työilmapiiri työskennellä. Täällä tapaa hymyileviä ihmisiä, hyviä työtovereita ja tämä työ on monipuolista, haastavaa toki, mutta hyvin itsenäistä ja saa olla mukavia ihmisten kanssa yhteistyössä sekä terveystarkastuksissa että yrityskäynneillä. Tämä on mielestäni kaiken niitä monipuolisempia töitä, mitä voi olla lääkärillä. Tässä on sairaanhoitoa, tässä on terveydenhoitoa. Ihmisiä voi hoitaa kokonaisuutena ja erilaiset asiat ottaa huomioon. Mä oon kyllä tykännyt ihan kovasti tästä työstä. Kukaan yksi ihminen ei tee hyvää työterveyttä, vaan siihen tarvitaan tiimi. Ihan ajanvaraista alkaen toimistotyöntekijät, hallinto, meidän asiantuntijat, työterveyshoitajat, lääkärit ja sitten myöskin meidän emäntä Tuija. Ja nämä tekee sen meidän hyvän työterveyden. Ja sitten semmoinen tärkeä asia on se sellainen tässä työssä, sellainen ihmisen kunnioitus. Että ihmistä pitää kunnioittaa, on hän sitten asiakas, työntekijä, työnantaja, työkaveri. Ja kunnioittaa toisen sanomisia ja tekemisiä. Työterveys, niin totta kai se on kehittynyt niistä ajoista sieltä 40 vuoden takaa. Se on saanut huomattavasti lisää
osaamista. Ei on tullut myös tämmöinen henkinen puoli sitten hyvin voimakkaasti, eli tämmöiset työilmapiiriasiat ja tällaiset tullut sitten mukaan, jotka on niin kuin laajentanut tätä koko työterveydenhuollon käsitettä ja sisältöä. Eli elänyt hyvin ajassa, eli pysynyt ajassa mukana, mieluummin jossain kohdin ollut aina vähän ajassaan edelläkin. Olemme tyytyväisiä yhteistyön toimivuuteen. Se on ollut saumatonta. Nykyisin kanssakäyminen sähköpostin välityksellä on helppoa, nopeaa. Mehän ollaan nykyään valtavan haluttu lääkäreiden koulutuspaikka, erittäin houkutteleva työpaikka, ja sitten meillä on vielä lisäksi valtakunnallisesti hyvin paljon vaikuttavuutta, että meitä on sosiaali- ja terveysministeriöön myöten pyydetty ottaa kantaa valtakunnallisiin tämmöisiin työkykyyn liittyviin kysymyksiin. Työterveyshuollon toiminnan suuntaamisessa lähitulevaisuudessa, pidemmällä tulevaisuudessa ja jo nyt on täysin mahdollista ja järkevää hyödyntää teknologiaa, erityisesti eri toimijoiden tietojärjestelmissä jo valmiina olevaa tietoa, työpaikalta kerättyä tietoa, työnantajan keräämää tietoa, työntekijöiden tuottamaa tietoa ja sitä voidaan yhdistää sitten työterveyshuollon sairauskertomustietoon. Sillä, että siihen ratinaan liittyy myös tämä toiminnan kehittäminen. Ajatuksena on se, että me unohdettaisiin tavallaan, minkälainen on terveydenhuollon toimitilat tänä päivänä. Ja pystyttäisiin lähteä rakentamaan sitä ihan uudelta pohjalta. Työterveys ja yleensä terveydenhuollon yksikkö voi olla jotain muutakin kuin kilometriä pitkä käytävä, jonka varrella on pieniä koppeja, johon jokainen menee. Katsotaan, mä en itsekään vielä tiedä, että minkälaiset, mutta jotenkin näkee sen, että ne tilat olisivat jotain muuta kuin valkosta. Ne tavallaan tukisi sitä työntekoa ja tukisi tavallaan sitä ilmapiiriä, mitä Tullikulmassa on. Siellä voisi olla semmoista välillä niin vähän värien ilottelua. Vuotias Korjakumi onnittelee 40-vuotiaasta Tullinkulman työterveyttä. Onneksi olkoon.